No niin, nyt mä oon täällä myllyllä. Mä oon täällä myllyllä täällä ja katsotaan. Näin. Mä oon myllyllä. Myllyllä on itse. Olen nyt täällä myllyllä. Kumia myllyllä on täällä. No niin, nyt täällä kumia myllyllä on. Olen nyt. Kuvas olla juttu. Tässä minä. Täällä mä oon. Katsotaan. Voin näyttää sulle kohta tuolta. Tuolta pöydä. Näytetään. Ottakaa millaiset maisemat tää kaikki. Katsotaan. Oota hetki. Soittaa joku kukaan. Oota hetki, mä napsin. Tää on videopuhelu. Ootas hetki, äiti. Noin. Mä napsasin kuvan. Täällä on. Kato, äiti. Oi, niin, kato, äiti. Mä näytän sun. Kato, äiti. Kato, äiti. Mä näytän sulle jotain. Mikä se? Häh? Kato, äiti. Kato, äiti. Ai niin, siinä on Josin. Hieno. Tää on vielä kunnossa pidetty. Tänne kunnon. Kato. Tällainen oikein. Kato äiti. Tällainen oikein. Ja kattokaa sitäkin YouTubea, Tuipe-katterikin, mutta kattokaa minkälainen tää on. Tossa oikein tämmönen kunnon siltakin oikein. Ja kattokaa mikä koskaan. Kato äiti. No, ja tässä. Tää koskaan. Näytän tätä lähinnä. Kato äiti. Kata äiti. Joo, nyt näkyy. Kata on tällainen. Tällainen äiti. Tää ei näy vähän. Vähän matalalta vesi. Kata. Et hieno. Joo, on. Sit me näytetään teille toisen kippuhantin. Toisen kippuhantin. Toisenkin tuhanteita täältä. Niistä on kumia myyliä. En tiedä mainita sitä. On kumia myyliä. No se että on mikä salajärvi ja mikäs? Joo, se on se kukkari hyvä. Tää on tämmönen katärvi. Katärvi tämmönen. Katärvi. No niin, nyt näkyy. Joo. Et hieno äiti. No nyt kuuluu kohina. Ottakaa. Noin. Joo. Tuolla kuuluu. Et hieno äiti. Kyllä sä tunnet. Kyllä sä kunnet. Joo, se on joku kertoo, että on koska edät. Tiedätkö? Äiti. Mitä? Joku kertoo, että edät on asiat tuolla.
Häh? Et joku kerta vois ottaa eväät mukaan tulkkaan iti. Mitä? Eväät vois ottaa tulkkaan. Tässä on nimittäin, kattokaa, erittäin hyvä piknikspontti. Tässä. Jäädä Kallelle se poli. Jaa. Mä ajattelin kaille, mä äiti, kun mä tulin kartasta, niin mä ajattelin, että näkyy sillä oikean päin. No nyt joo. Mitä sä sanot, mitä on? Mä olisin voinut sanoakin sen, että kääntää sen. Tässä on oikein hyvä piknikspottikin. Tässä. No niin olis, joo, aika sailla. Tässä oli tää piknikspottikin. Tässä näin. Tässä on erittäin hyvä piknikspottikin. Vähän ylemmäksi. Näin. No niin, nyt. Näin. Erittäin hyvä piknikspottikin. Suikka, kattokaa. Kato. Ota sen. Sun pitää oikeesti voittaa lotossa. Tää ottaa. Mä pitää saada hommat voittaa. On tää niin. Niin oikeesti 5-5, että varmaan on mennyt. 5 minuuttia. No. On tää hieno. Eiks oo? Hyvä piknikspottikin on tossa oikein. Äiti. Hyvä piknikspottikin oli siinä. Niin ois, mutta ei katso oikein, että olet tässä tosi hyvä piknikspotti. No sit mulla on tota heinäkuun lopussa vielä lomaa, niin sit. Joo. Ja toinen hyvä piknikspotti on tuolla. Tuolla, nyt mä näytin. Tuolla. Miten meni mä? Ihan hyvin meni. Miten meni? No ihan hyvin se meni. No silloin, mutta ei niin hiki kuin pyöräilyssä. Menee vähän, mutta ei niin hiki tuu kuin pyöräilyssä. Ei siellä ole mitään sorsia eikä mitään. No on tossa jotain. Äsken kun mä kuvasin vai tossa oli... Taita... No, mitä ne on niitä valkoisia joutsenia ja mitä ne oli tuo. Oliko siellä joutsen? Joo, mä näytin, missä kohtaa. Tää katto vaan molempi, että kuva oikein. Tässä kohtaa. Tässä kohtaa. Tässä on toinen hyvä pikki otti ja tos. Rukki on korona. Tässä käytetään kaikettua aukeaa. Tässä on toinen hyvä. Tässä. Olis toinen hyvä piknikspotti tässä näitä. Joo. No tohon pääsee, katoppa tähän pääsee, kun tuossa tollanen niin pääsee ihan melkein tähän asti. Näinkin. Näinkin. Tätä eikin niin laittu. Meitä tulee jotain taustakuvaa. Niin. Ai nyt näkyy hyvä. Joo. No. Kato vaan molempia. Tää mä oon, mutta nyt siis. Nähdään sitten. Minä. Tota. Oliks siinä matkalla mitä? No sehän menee periaatteessa. Mä näytän osittain ton Vastolan keskustelun takia sitten. Menee ensin siitä niin. Siitä tota noin niin. No nähdään kohtaa sitten lisää. Nähdään. Tää toisessa kohtaa.